takatukka ainakin kondiksessa ja sieltä mennään. Sieltä lähtee tasaväkisesti, näyttää lähtevän, mutta Tamminen vääntää Suosalon rintailella kehäkulmaukseen ja hyökkää sen jälkeen päälle. Tervetuloa FCF:ään. Siellä Tamminen sanoo, että ette tehneen elämänsä virheen. Ja tukastahan siellä taas väännetään. Tehteen kääntää täräyttää julmalla kynärpääiskulla vauhkosta lärviin ja sen jälkeen kampittaa hänet kanveesiin ja nyt lähtee kieputukset käyntiin. Mitäs sieltä nyt tulee, herra jumala, selätys? Se kahteen jo mennään. Ei ole Tammisen toni vielä ylitettävissä. Tamminen pää pystyy! Aika lähellä mennään ja jälleen kieputetaan uuteen selätykseen, kahteenhan siellä mennään taas. Nyt on Tamminen melkoisessa karusellissa. Ja lisää! Katsohan tätä tekniikkaa, siellä kieppuu Tamminen. Siinä vähän taidetaan pelata samalla henkisiä pelejä Tammisen ärsyttämiseksi. Se saattaa hyvin toimia. Tai ainakin sisunnuttaa Tammisen, mutta sitten kyllähän mielinmäärin hallitsee kehän keskustaa. Joo, nyt ei Tamminen kyllä pääse tosta otteesta millään irti. Tiukka on kieppi, Tamminen yrittää pitää sitä otetta itse vyötäröstä, mutta kyllä Suosalo dominoi tuolla päälukollaan. Sieltä vähän iskuja vatsaa. Pääskö nyt tekemään hommia? Ai. Kovalla vauhdilla köysistä tööttää Suosalo Tammisen kanveisiin, mutta nyt menee kynärpääpudotus ohi. Kyllä. Potkua selkää. Tamminen näistä kahdesta on silti vielä selvästi kokeneempi ottelija, lähelle 10 vuotta jo kokemusta. Ja vähän omaa lääkettä sieltä sitten. Nyt näyttää Tamminen puolestaan tekniikkaa, joka kyllä häneltä luonnistuu niin ikään. Pääseekö Suosalo sieltä irti? Näyttää pääsevän. Kääntää otteen irti. Köysiin. Lähettää Tammisen köysiin. Oi, Käsivarresta viedään Tammista. Lisää. Nyt on Tamminen hieman kanttuven. Ja sitten lähtee. Porislämillä Tamminen koruttomasti kanveesiin. Semmonen juntta. Nyt lähtee Tamminen ottaa hieman aika lisää. Ihan fiksu veto tässä vaiheessa. Tamminen katsoo parhaaksi haukata hieman happea tosiaan. Joo, ihan kova tekijä tää TT Suosalo, pakko sanoa, mutta kyllä tosta Tammista nyt kovin helposti vielä. Ei Tamminen ole varmasti vielä viimeistä sanaa tähänkään matchiin sanonut. Niin juonikas ja ovelahan on. Mihin se nyt on menossa? Keräämään, ottamaan yleisönsä niin sanotusti, kuten sanoit. Ja Suosalo lähtee perään. Nyt jää Tamminen keskittymään yleisön vähän liiaksi. Suosalo lähtee hakemaan hänet kehiin. Sieltä tulee nyrkkiä vatsaan ja suoraan leukaan. Hei, matsi on kehässä pitäisi olla. No niin, nyt mennään. Sinne mennään. Tamminen lähtee hakemaan iskua, Suosalo täräyttää Tammista leukaan. Ja nyt pitäisi hänen päästä tuonne kehään, mutta Tamminen tökkää silmiin. No ite en nähnyt, että olisi osunut. Ja sieltä. Päätä kehäkulmaukseen. Kyllä. Nyt on Suosalo pinteessä Tammisen käsissä. Mitäs sieltä oikein tulee? Oi herra jumala! Otsalohko suoraan polveen ja selättämään 1-2. Pääsee ylös vielä. Näytti melkein niin kuin olisi taju voinut mennä tuosta tällistä. Suoraan polvi päähän, Jari. Julma tälli. Joo, siinä laitetaan kyllä uusi hetkinen ja sieltä menee nippuun Tamminen. Tamminen pakettiin selätykseen kahteen taas mennään. Lähellä ollaan jo 3. Tamminen pyykkinarulla. Raivona kimppuun. Joo, siinä. Lyhytaikaiseksi jäi ainakin tällä hetkellä Suosalon vastarinta. Saa nähdä, onko hän viimeisen sanansa sanonut, onko hänellä enää voimia jatkaa isompaan hyökkäykseen. Pienet kieputukset Tammiselta ja kaunis kaari. Tammisen tavaramerkki supleksi siltaselätykseen. Suosalo postkaisee irti. Tässä on menoa ja meininkiä tässä ottelussa. Tässä todellakin on. Tamminen pitää kontrollin, lähtee hakemaan sieltä backsuplexiako ja osuu! Suosalo selälleen tonttiin. Tamminen selätykseen 1-2. Pujahtaa alto pois. Aika sulavasti meni. Se oli sulavaa, se oli ketterää. Ja sieltä. Sitten alkaa iskujen vaihto ja sinne putoaa. Joo, no katsotaan. Uupuneelta näyttää Suosalo, kun Tamminen pudottaa hänet kovalla nyrkillä. Jep.
Joo, ei tässä varmaan hirveän monta minuuttia enää painita, Jari. Sen jälkeen polvella vain koruttomasti köyttävästi kuristusta ja sehän ei laillista ole, tuomari siihen puuttuu. No ei, mutta vähän aikaa sieltä ja sieltä tulee nättiä polvea. Polvet selkään. Suosalo pinteessä. Tuomari aiheellisesti läksyttänyt Tammista kyllä. Tamminen tietää nämä temput kyllä, että millä saa pikkasen yliotetta tosta vastustajasta ja nyt haetaan siellä Lähtee köysistä. hakemaan Suosaloa kehään. Suosalo vääntää Tammisen käden tuohon yläköyteen. Nyt on hänen paikkansa saada hengähdysaikaa päästä takaisin kehään. Kyllä, nousee muuten Lähtee yläköydelle. Tämä kaverihan osaa lentääkin. Jaahas! Yläköyden hyppypotku jostain 4 metristä Tammista rintaan. Siinä on sun pää melkein kattoon! Siinä oli näyttävää lennokkuutta ja räjähtävä potku. Siinä taidetaan tasoittaa ne puntit. Nyt tämä on kumman tahansa vietävissä. Tuomari laskee, ollaan jo kakkosessa. 10 pitää tosiaan laskea, että on tässä vielä aikaa, mutta kumpikaan ei näytä juurikaan elomerkkiä. Nyt rupeaa Tamminen sieltä nousemaan. Tamminen kömpii polvilleen. Suosalo lähtee hakemaan köysistä tukea päästäkseen ylös. Kääntyy sitten keskelle kehää, pääsee kuitenkin polvilleen. Tamminen lataa. Suosalo blokkaa, täräyttää Tammista vatsaan. Toinen blokki on. Ja sitten leukaan. Potku vatsaan. Ja sieltä läpsyä suoraan poskeen. Suosalo kaatuu köysiin, onnekseen eikä suoraan kanveesiin. Ohi. Suosalo hakee vauhdit ja kynärpäätä Tammisen leukaan. Okei, se oli kyllä nätti. Lennokas kynärpää. Ja sieltä ylös. Nyt Tamminen Onko on Tamminen pulassa. pinteessä? On. No ei ole. Taistelee polviiskulla suoraan otsaan. Ja kääntää. Oi. Suosalo pääsee jaloilleen. Hetkinen. Ja sitten se nähdään. Bam! Mikä se oli? Se oli improvisoitu suplex selättämään. Kahteen mennään. Ei aivan riitä ratkaisemaan ottelua. Tamminen viime hetkellä ylös tuosta Suosalon jättimäisestä iskusta, improvisoidusta suplexista. Mutta nyt fiilistelee Suosalon voiton mahdollisuutta. Oh! Tamminen täräyttää koodin pimeäksi. Suosalo vitti pimeäksi. Suosalo lentää ulos kehästä. Ulkona, kyllä. Nyt pitäisi saada Suosalo kehään ja selätykseen. Tamminenkaan ei tyydy hakemaan uloslaskuvoittoa, lähtee hakemaan Suosalon kehään, aikoo tämän selättää. Se on nopeampi tapa voittaa, Jari. Siihen on Tammisella nyt kaikki edellytykset ja mahdollisuudet. Nyt lähtee muuten köysipomppu. Puh! Ja kyllähän tämä Tamminen osaa lentää köysistä hyppypotku. Joo, siellä. Kaataa, Ei ole ainut lentäjä tässä matsissa. Ei, kaataa Suosalon kulmauksen. Suosalo pökerryksissä lähtee Tamminen hakemaan uudestaan kodin murtaja ja Suosalo taistelee vastaan. Hetkinen. Kieputtaa selätykseen. Rollappi. Ja silta. Kiinni 1-2. Se on siinä! Se menee 3. Tamminen ei sieltä enää ajoissa ulos pujahda. Mitä ihmettä?